Joo, terve kaikki. Terve, terve. Aloitettiin. Joo, tuu sit spawnille. Onks tää chain chestplate vai kulta chestplate parempi? Kumpi on parempi? Yhtä hyviä. No. Tai no, kulta chestplate on vähän parempi. Joo, mitä armoreita sulla on? Mulla on ruokaa sitten ihan hirveästi. Niin mulla on melone. Tuu spawnille. Joo, mä tuun. Rautamiekka. Jos huomasit chatissa, että mä tapoin yhden tyypin rautamiekka. En huomannut. Mä tapoin. Mulla on blokkeja. Muista, että sä et voi rikkoa blokkeja sitten. Joo, mutta sulla on blokkeja. Mulla on 2 uudesvuorotia. Älä nyt oo tosissaan, että mä en voi rikkoa näitä meloneja. Et sä voi, ei kun voit sä varmaan rikkoa melonit. Onks täällä jossain crafting table? Spawnilla, onko sulla diamond-miekkaa varaa? Ei. Iron Mulla on iron miekkaa varaa. Mulla on iron miekka jo. Mulla on bow. Onks sulla bowta? Povia, ei oo povia. Mulla on. Voitko sä suojella mua se aikaa, kun mä teen rautamiekan? Okei. Okay. Sitten mä muistan, kun mä pelasin kolankaa aina näitä. Mä tuun sitten sieltä viemäristä varmaan sun vasemmalta puolelta, älä sitten ihmettele. Joo, mä oon sun takana. Ota toi. Ja, joo. Onko sulla bootsei mulle? No, oota. Ei oo bootsei. No sitten me ei mitään. Katsotaan nää kaikki arkut läpi. Mä katoin jo, ei niissä oo mitään. Mä tiedän yhden hyvän chestipaikka, tuu seuraamaan. Joo, mä seuraan. Mä oon pelannut tän mapin niin monta kertaa, niin mä tiedän. Oon mäkin vähän tätä pelannut. Mä tiedän kaikkien yleisimmän kämpin paikan, missä mä tiedän, että on ihan varma ihmisiä. Oota vähän. Tai train tästä paikasta, josta toivottavasti ei ole chestejä. Mä sanoin, jos mä tarviisit ruokaa. Mulla on kyllä jo ruokaa, mutta mä sanon sit. Mutta otetaan. Onks tuolla linnassa chestejä? On yksi chesti. Käydään hakee se. Joo. Niin yksi juttu. Niin, mitä tää nyt oli? Tossa on spideri, ei hakata sitä. Ei, tässä on tämä. Trappi on käynnistetty. Anka. Joo, älä vedä tota vipua. Kyllä mä sen trapin tiedän, että se tulee siitä. Mä uskoisin, että tää torni on jo otettu. Joo, tässä on skele. Mistä tänne spawnaa paljon näitä boveja? Hei, annaks mä sulle nyt se bovi muuten? Minkä povi? Oliko siellä mitään? Siellä oli leather tuniikki ja sitten raakaa lihaa. Possun. Nyt nopea alas. Mä en päästä sua enää. Näin. Käynnistetään se trappi. Hei, sitten siellä vasemmalla junassakin on. Niin mä tiedän, mä oon kattonut niin monta videoa tästä mapista. Niin. Sama. Ja mä kuvaan sitten. Jep. Odota, meidän pitää mennä toista kautta tuolla. Niin pitääkin. Ja odota, kyllähän me voidaan sit... Hei tuu. Vaiho jokaista. Ai, skele ampumaan. Miksi täällä on näin monta näitä mobeja? Ei se oo otettu. Siellä on syvemmällä. Hei, eihän oo. Siellä oli letterhoutsut. En mä nähnyt. Eikö noita melonijuttuja pystynyt hakata? Tossa on sulle bovi. No ei mulla ei on mulla. Onko sulla bovia? Ja nuolia 3. Mulla on 5. Joo, ei haittaa. Voit sä antaa mulle yhden, niin on tasaverran. Joo, mäkin sitä mietin. Otetaan lopussa semmonen eeppinen taistelu, että molemmat tappelee nyrkillä. No ok, ilman armoreita. Ilman armoreita, ei saa huijata. Ei saa huijata. Niin kuin mä yleensä mun kavereitten kanssa. Joo, otetaan nyrkkitappelu, mutta aina yleensä jonkun tässä on chesti. Oho, puumiakka ja riha. Nyt mä sain itselleni vihdoinkin bootsit. Haluatko shine bootsit? Ne on vähän paremmat, missä oot. No, anna. Kun jotkut ihme leather bootsit. Niin, mullakin oli jo, tai mulla ei ollut. Mä menin sitten sieltä viemäristä ja sieltä hakee. Hei, täällä vasemmalla on täällä. Täällä on chestejä minusta. Niin, mä tiedän. Yhdessä brand new, yhdessä todella uudessa areenassa. Mennään sit jossain vaiheessa siihen areena 1. Joo, hei, täällä on lehtiä sitten pystyy hakata. Joo, kyllä mä tiedän. Hei, mä sain noin. Mushroom soupia. Mut sitä ei voi käyttää silleen nopeeta. Ei niin.
vaan semmosissa Sä et kunnon... ota noista chesteistä mitään. No otin mä sieltä kultahousut. No just, joo, mä tapan sut. Tapaa. Mä sain sulle 3 tikkua nyt sentään. Mulla on 6. No, on mullakin 6 tikkua. Nyt etsitään niitä pelaajia. Ne on varmaan kaikki tuolla kaupungissa. Mennään sinne kaupunkiin. Tuu. Niin täällä metsä on aika villiä, niin täällä ei ole kuitenkaan. Hei, tapetaan sikoja, että saadaan ruokaa. Mulla on jo ihan tarpeeksi, mutta... Ihan Ja sama. XP:tä. Et sä muista, miekkoja voi, tässä voi enchantata Kyllä mä muistan, että tässä voi ensin tätä, mutta... levuista. Oliks täällä jossain chesti? Ei. Mä olin se, joka kävi tuolla lentokentällä hakea se chesti. Ok. Mä en oo käynyt missään lentokentällä. Molemmat. Tää Sä on kävit mun, lentokentällä. en oo käynyt lentokentällä. Tää on ollut mun paras aloitus. Kuitenkin kohta tulee joku täydet rauta-armoriset Nyt se voitetaan yhdessä. Ai jos ne on tiimi 2 samanlaista jätkää, jolla on täydet rauta-armorit ja timanttimiekat. Yksi tyyppi, mä oon nähnyt eikä full diamondin. Ootko? On. Mä mietin koko ajan, miten se on saanut ne tuu. En tänne. Niin, mutta täältähän löytyy joistain aina timanttia. Niin, mutta mieti, se pitää löytää niinku jotain 28 diamondia. Kuitenkin. No. Jos on hakannut jätkiä, joilla on ollut diamondia, mutta niillä ei ole ollut mitään millään. Ja jos se on ehtinyt lähes kaikki chestit jo käydä hakee. Niin, kuitenkin se on ollut jonkun tyypin kanssa kahdestaan, niin se on kerennyt ottaa vaikka mitään. Just tää eeppinen tappelu lopussa. Oota, joo, jos me selvitään sinne asti. List. Meitä on vain täällä... Oota. Ei ku... Täällä on vaan... KK, 4 jätkää. Ja ne 2 taitaa olla tiimi. Ja me hakataan ne. Ja 4 jatkaa plus me. No, täällä on sinä, Barrox, minä ja Mirugan. Mirukan pitää löytää ja ne. Ja ne 2. Mirukan ja se. Eikös täällä näe mitään salamia, koska salami. Niin pitää tappaa toinen. Yleensä tulee silleen. Ei vaan pitää edes hakata toista, niin tulee salami. Hei, tuolla on chesti. Tää on trappi. Tää on trappi, älä laukase sitä. Se on chesti otettu. Kato, kun se trappi on tämmönen, odota se vippuhuone. Joku, kato, me metsästetään jotain peuraa. Mä näin sen. Mennä hakkas. Sillä ei oo mitään muuta kuin puumiakka, sillä on vaan iron armoria. Ota sun povi! Varo vähän. Mä tapoin, sillä oli timantti. Oliko? Hyvä. Kato, Joo, hei. 1 vaan. Jaetaan ne armorit. Ei varmaan jaeta. No ei Ei, mulla on kohta full raudat. Joo. Sä voit saada... sulla on kuitenkin... meillä on lähes samat armorit. Haluat sä helmeti? Anna Ei mulle helmetti. Anna sit sun helmetti, sillä mulla ei oo toista helmettiä. Kuinka monta tyyppiä oli enää? 3. Anna sun helmetti. Ei, mitä mä annoin? Ai joo, niin tuolla. Oota, meidän lisäksi täällä on enää... Oota, mä katon. Meidän lisäksi täällä on enää toi Mirugan. Niin mä tapoin sen hyvin. Silleen, sillä oli just... Jos sillä on diamondi, niin... sitten... Saiko sä damagea siltä? Ei, se ei osunut mun yhtäkään. Mutta saiko sä damagea? Hei, kaikki chestit on uusittu. Mennään katsomaan. Onko? Saadaan... Ai niin, joo, vitsi. Ollaanko mennään me spawnin lähellä? Ei. Messä spawnille mä käyn hakee tää. En mä muista, missä spawni on. Mä muistan. Mä käyn hakee tää. Kuitenkin me saadaan jotain hyvää sieltä. Ei täällä ollut mitään hyvää. Mitä siellä oli? Mennään spawnille No äkkiä. se voi ehtiä ennen meitä. Tuu äkkiä. Näetkö sä mut? Jos se on siellä, niin sehän on periaatteessa sille kuolema. Kuin niin? No, meitä on 2. Sitä on... Mutta jos sä et ehdi ajoissa. Mä oon jo melkein spawnilla. Mä näen jo spawnin. Mä en muista missä se on, mutta koitan. Ei se ole spawnilla. Mä käyn kattoo. Käy katso chestit. Kuitenkin se on joku nuubi. Mä katon, onks näissä hyvää kamaa. Mä katson vaan diamondi. Sitä löytyy. Ton enderpearlin mä kyllä haluan, että on. Älä vaan sano, että täällä ei ole diamondia missään. Ei täällä ole mitään hyvää kamaa.
Ei tässä spawnilla ole mitään hyvää. Eikö? Ei. Paitsi Creeperi. Creeperi kaksikko. Moro. Juokse, tapetaan ne. Sitten enchantataan miekat, jos mä enchantaan ainakin muu. Mulla alkaa lagittaa. Älä ota niitä XPtä sitten. No miksi? No. No, mitä se tulee mua kohti? Hakkas. Ei mä kuolin. Aha! Voit muut. Voi piss. No, voi paska. No, Mirukkaan. se oli siinä.